Moi, mä oon Olka. Tämä on Ukko, eli Country Romeo. Ja tässä on mun talli. Tässä on meidän poikakalenteri. Tässä on meidän ehkä maailman pienin moneesi. Tässä on aasi. Ja tässä on mun maailman kurasi hevostraileri. Ja näissä maisemissa mä tuun pitämään videoblogia mun ja mun uuden kisahevosen Country Romeon elämästä.